Disney esittää Aku Ankka. Ja perheen pienimmille, ei perheen pienimmille. Vittu oikein me hakattiin ne. No vittu. Te ette saa hakkaa ketään. Mut tänne tulee vittu hyvä pornoleffa tänne. Niin. Vittu mä katon sen. Oikeesti täällä meidänkin kato. Ei. Te menette vaan vetää käteen niitten pornolehtien kaa. Ja mä vittu vedän käteen pornonkaa. Voi vittu toi Aku vetää homo jätkä. Vittu kiilaillaan sitä muijaa täällä. Voi vittu ne viisukot, vinssikot. Mitä vittu? Tuolla noin pojat vai juoksi jonkun vittu ison dildonkaa. Pitääkää mennä perään. Voi vittu. Hei! Poliisit! Aku vetääkö laittoon veljenpojat? Vittu kuuluuko tuolta jotain? Hyvin tehty. Niin. Ei me olla päässyt panostaa kopissa. Vittu paneeks jotkut puhelinkopissa? Vittu epäilyttävää. Haha, täältä vaan panna jossain kopissa! Vittu pojat, nyt takas sinne huoneeseen. No okei. Nyt kuulit, että sait vaiskannut pojat. Joo, no vittu ne keksii kaikenlaista. Voi vittu me ollaan kuset. Joo, vaikka sellais, me niinku kusetettiin. Eiku No vittu, mäpä näytän. Tossa on pornoa poliiseille. Ja vittu hyvää. Noniin, nyt poliisit lähti. Ollaan täällä. oikeastaan kuset. Me halutaan katsoa pornoa. Ei. Meillä on vittu jotain hintoja panemassa meidän ikkunalla. Te tuutte meidän fetissileikkeihin mukaan. Me sidotaan teijät. Voi vittu. Hyvä porno. Hei, hintoiset ulos sieltä talosta. Voi vittu.